Moikka! Nyt on taas kesä ja siihen kuuluu tietenkin myös ukkosia. Puhutaan nyt salamasta. Pohditaan sitä, miten energiat liikkuu, kun salama syntyy pilven ja maan välille. Jos katsot tämän videon loppuun asti, niin luultavasti et katso salamoita enää samalla tavalla kuin ennen. Kaikkihan lähtee siitä, että pilven ja maan välille syntyy sähkökenttää. Eli pilvessä tapahtuu sellaisia asioita, että pilven alareunaan syntyy negatiivinen sähkövaraus. Ja se vaikuttaa sitten myös maanpintaan. Eli maanpintaan syntyykin sitten vastakkainen sähkövaraus. Näin meillä on siis pilvessä negatiivista sähkövarausta ja maassa positiivista sähkövarausta. Nyt sitten jossain vaiheessa tullaan siihen pisteeseen, että ilma ei pysty enää pitämään erillään näitä vastakkaisia sähkövarauksia. Ja siinä vaiheessa syntyy sitten tämmöinen purkauskanava pilven ja maan välille. Ja siinä alkaa kulkea sähkövirta. Ennen kuin salama syntyy pilven ja maan välille, niin siinä on siis ensin sähkökenttä, voimakas sähkökenttä pilven ja maan välille. Ja siinä vaiheessa, kun sitten syntyy se läpilyönti ja alkaa sähkövirta kulkea salamaa pitkin, niin siinä vaiheessa syntyy myös magneettikenttä. Ja se on hyvin voimakas magneettikenttä, johtuen siitä, että se sähkövirtakin on siinä salamassa melko voimakas. Eli nyt meillä on siis sähkökenttä pilven ja maan välillä. Sen lisäksi on magneettikenttä salaman ympärillä. No, mitä nämä sähkökenttä ja magneettikenttä sitten tekevät yhdessä? Ne saavat sähkömagneettisen energian liikkumaan. Sähkökenttä ja magneettikenttä aiheuttavat energian liikettä Poyntingin vektorin mukaisesti. Se määrittelee sen suunnan sillä tavalla, että se energian liikkumissuunta on suorassa kulmassa sekä sähkökenttää että magneettikenttään nähden. Ja tässä tapauksessa se energian liike on kohti salamaa. Sähkömagneettinen energia siis liikkuu salaman ympäriltä joka puolelta kohti salamaa. Salaman syntyhetkellä salaman energia ei tule pilvestä, eikä se tule maasta, vaan se tulee sitä pilven ja maan väliseltä alueelta, salaman ympäriltä. Voidaan ajatella niin, että salaman energia on peräisin siitä sähkökentästä, mikä on pilven ja maan välillä. Ja nyt kun salama syntyy, se sähkökentän energia kerääntyy siihen salamaan. Näin siis salaman energia kertyy melko isolta alueelta siihen salamaan. Ei ole siis ihme, että salama on niin voimakas ilmiö. Kuinka isolta alueelta salama sitten kerää sen energiansa? Se on luultavasti jotain kymmenien tai jopa satojen metrien etäisyyksiä. Sitten yksi toinen asia, mitä voitaisiin pohtia salamasta. Onko salama tasavirtaa vai vaihtovirtaa? Näin yhtäkkiä voisi kuvitella, että se on tasavirtaa, koska jos pilvessä on negatiivisia sähkövarauksia ja ne pääsee sitten salaman kautta purkaantumaan maahan, niin siinähän negatiiviset varaukset kulkevat yhteen suuntaan. Mutta sitten voitaisiin pohtia, että onko näin, vai voisiko olla, että nämä varaukset liikkuvat myös toiseen suuntaan. Pohditaan asiaa tällaisen sijaiskytkennän avulla. Eli meillä on sähkökenttä pilven ja maan välillä, joka vastaa kondensaattorina. Sitten kun salama syntyy, ja siinä syntyy myös magneettikenttä, niin silloinhan salama vastaisi sitä, että siinä on käämi ja sitten siinä on myös resistanssi, koska
se salaman energiahan kuluu siinä muun muassa lämmöksi. Nyt kun pohditaan tätä asiaa tämmöisen sijaiskytkennän avulla, niin mitä siinä tapahtuu? Sähkökenttä lähtee purkaantumaan salaman kautta ja tämä purkausvirta aiheuttaa sitten magneettikentän. Ja nyt kun aletaan olleen tilanteessa, että se sähkökenttä on aika lailla purkaantunut, niin se virta ei pysähdykään heti siihen, vaan koska siinä on magneettikenttä syntynyt, niin tämä magneettikenttäkin alkaa sitten purkautumaan. Ja tämä magneettikenttä ei voi purkaantua ihan näin yhtäkkiä mihin vain, vaan se tapahtuu tämän sähkövirran kautta. Eli siinä vaiheessa, kun sähkökenttä on purkaantunut ja magneettikentänkin pitäisi alkaa purkaantumaan, niin se virta jatkaakin vielä hetken aikaa kulkua. Ja nyt kun tämä virta jatkaa, vaikka sähkökenttä on jo purkaantunut pilven ja maan välillä, niin tämä sähkövirta alkaakin lataamaan vastakkaista sähkökenttää kuin oli lähtötilanteessa. Näin siis pilven ja maan välille alkaakin syntyä vastakkainen sähkökenttä. No, sitten kun se magneettikenttä on purkaantunut ja on syntynyt vastakkainen sähkökenttä pilven ja maan välille, niin tämä kenttä haluaa myös purkaantua ja meillä syntyykin siinä vaiheessa vastakkainen sähkövirta siihen salamaan. Eli varausten purkaussuunta onkin nyt eri. Ja tämä tilanne jatkuu ja toistuu sitten useita kertoja. Eli sähkövaraukset liikkuvat siinä salamassa käytännössä molempiin suuntiin vuorotellen sillain vaimenevasti. Oleellinen kysymys on siis se, että onko salamassa yhteen suuntaan sähkövirtaa vai onko se värähtelevää? Onko meillä mitään todisteita siitä, että salama voisi olla värähtelevää sähkövirtaa? Mulla on sellainen käsitys, että salama aiheuttaa näkyvän valon lisäksi huomattavasti matalataajuisempaakin sähkömagneettista säteilyä. Sen taajuudeksi on sanottu 3–30 kHz. Tämä viittaisi siihen, että salamassa voisi hyvinkin olla värähtelevää sähkövirtaa. Tämä oli kuitenkin hyvin yksinkertaistettu kuvaus salaman värähtelevästä luonteesta. Todellisuus on varmasti huomattavasti monimutkaisempi. Tämä oli tämmöinen lyhyt pohdiskelu salamasta. Tästähän voisi jutella pitempäänkin, mutta jatketaan tuossa videon kommenttiosiossa.